Urani ISS:llä on ollut tasaisen nousujohteinen. Minulla on ravintolakokin koulutus ja aloitin vuonna 2007 keittiömestarina. Nyt työskentelen ravintolapalveluiden kehityspäällikkönä. Aloitin pienessä paikassa, jossa suunnittelin ja valmistin ruuat itse. Vastuu on kasvanut vähitellen, kun olen siirtynyt yhdestä kohteesta toiseen. Työn ohessa olen kouluttautunut lisää, mikä on tukenut urapolkuani. Nykyisessä roolissani kehityspäällikkönä autan ravintoloitamme ympäri Suomen toimimaan, kehittymään ja markkinoimaan parhaalla mahdollisella tavalla. Asiakassuhteen luominen on ollut minulle jokaisessa kohteessa tärkeää, oli tittelini mikä tahansa. Olen tällä hetkellä unelmatyöpaikassani, jossa saan hyödyntää vahvuuksiani ja kiinnostuksen kohteitani.